Kaunista päivää. Perkele, kuulkaa, Mörköverkku päässyt rehuajoon. Meillä on tuo Monsieur kärry perässä ja nyt täällä on ajellut niin hyvin. Tämä kyllä pysyy näiden uusimpien vehkeitten mukana, että ei mitään ongelmaa. Vaikka se ei kuljekko se 40, niin onhan se vähän hias, mutta ei siinä kyllä. Tällä pärjätään. Kauhia myrskytuuli, satana. Mahdottomasti tuulee. Heinäkin on suhteellisen kuivaa. Oma mielenkiintoiset tässäkin hommat. Heinä on aivan kohtalaisesti, että kyllä se vaan nyt rehunteko pouat tuli. Mahtava peli vielä, vaikka ne epäilet, että ei se taida jaksaa, vaan kyllä se satana tämä 3-tonninen vain vittu jaksaa. Ja peli pääskellä tämmösen vähän vanhempi. Vähän on tuon märän näköiset peli. Tätä kohtaa näköisesti, jos tulee ruutiin. Saappa nähdä. No ei siinä, katsellaanpa kun sä nyt saijaa hommaa taas alulle. Mitä sitä sattuu ja tapahtuu. No niin. Siinä, oi saatana. Äsken ajeltiinkin Mörköverkulla ja siitä ajohetkestä on nyt kulunut tarkalleenkin 3 päivää. Ei tullut lisää pätkää silloin. Tulee multi vaan vastaan sieltä. Ei tullutkaan pätkää enää. Arvelin, että minäpä otan, mutta kävi kuulkaa semmonen homma, että sitä piru rengas meni traktorista, takarengas. Ne olikin vanhat renkaat, ne oli aika loppune. No kyllä niinku ruusuja oli, mutta rupesi justiin olleen semmosia kaiken maailman railoja, niin se renkaisi. Niin keväällä mä jo arvelin, että saapa nähdä, että kestääkö ne syksyyn asti. Ja no sieltä kuorman päällä oli sitten tulossa kippaamaan menossa, niin oli semmonen ruoppi, se vähän näin heitti ja sen jälkeen että nyt taisi mennä rengas. Aukasi sitten sitä sivulasia, pikkulasia, niin kuuluu aina kun rengas pyörähti, niin chup. Oli semmonen niinku V-mallinen semmonen, no justiin niinku tommonen Vaaksan mallinen. Semmonen halkiama sieltä ja sieltähän se satana lykkäsi ilmaa pihalle. Ja ei helvetti kyllä, että kyllä he taitaa olla nyt nämä ajot tässä, niin ei nää ollutkaan enää. Joutuuko ne jätkät 2 vai 3 kierrosta käymään enää, niin ei kai siinä joutuu vähän rengashommiin. Nyt siihen on uudet takarenkaat. Oliko ne joku Alliansset, Agristaaritko ne muistaakseni oli. Voin olla väärässäkin, mutta Alliansset ne kuitenkin oli. Niin laitettiin semmoset renkaat siihen sitten ja hyvin se Mörköverkku siellä selvisi rehuajoonsa. Ei ollut niinku ei mitään heikkua, mutta kun tuli tommonen harmillinen rengarikko. Sitä lähti auto ohi oho, miten se noin pitkäksi meni? Pikku Monsieur, vihreä Monsieur perässä nyt 726 S tämä nyt oli. Ajellaan välillä tälläkin. Mä en oo tällä nyt, eikö mä tänä vuonna ajanut tällä rehuakin, mutta tällä automaattiohjaukset ja kaikki. Minä en kyllä osaa käyttää, jos on tuo velipoika vähän enemmän noihin perehtynyt, niin tässä sanoa joskus, että opetappa miten sitä käytetään Olisi se aivan mukava oppia sekin. Tosiaan niin Mehtälä Farmille Haapavedelle tehdään nyt rehua ja kappa sitä Mehtälältäkin tulee videonpätkää ja Muikku Eemeli Muikku oli taas kuvaus hommissa tuossa. Mä aamulla Sannonkin soitiin silloin ennen kuin lähettiin, että kai on kuvausvermeet valmiina. Sanoin, että ai perkele, olipa hyvä kun soitit, hän olisi ne unohtanut. Joo. Vaan nyt koitetaan ottaa nyt päivän mittaan vähän kärrymiehen vinkkelistäkin näitä videonpätkiä. Harminko ei ole mitään telinettä mihin tämä saisi, niin näki sitten sen kuorma-autonkin, mutta no.
eipä siinä niin. Minä menen sillolle kippaamaan ja jatketaanpa sitten. No niin hei, katsotaanpa vähän erilaista kuvauskulmaa. Näkyy vähän tätä kuormaa ottuakin. Mä tiedän näkyy enää vaan silipuri. Silppuri vain. Se tuo sisällöntuottajakollega, joka tekee sen verran hyviä videoita monesta kuvakulmasta, niin pakko ruveta ihtiä loppujen lopuksi haastamaan aivan, että perkele tehdään parempi. Vaikka eihän nämä meikäläisen rainat satana lähelläkään niin hyviä, mitä ne käyttää aikaakin niihin. Minä en vihti käyttää satana sen enempää, kun silloin tällöin kun muistaa kuvata. Niin. Sielläpä se immee jontikka. Ei nyt mikään mahdottomat karheet kyllä oo mitään. Mutta niin. Nämä vaan semmoset niin sanotusti normaalit. Eihän se kerkele pysäpään voitella vaan jatkuvasta materiaalipätkää sitten loppujen lopuksi. Automaattitäyttö tuossa torvessa, niin ei tarvii itse tehdä kuormia, niin tää vaan ajaa aika noin, no suurin piirtein näillä kohdin missä nyt on. Siis täyttää ihan itse tuo silippuri, tietenkin silippurikuski joutuu tekee sitten se lopputäytö, mutta ja tästäkään täyttä kuormaa tai jattuu. Niin se vaan immee jontikka tavaraa. On se pitkä päivä eesä, mutta siinä kylläpä tästä selvittää. Eipä siinä katsotaan taasko jaksetaan ja vihtitään kuvata, niin kuulosti pätkää noin lähettää silolle päin. Joo, nyt kipataan tämä näin hienosti noin. Siellä on koko kommeus, perkele. No, muikku ottamassa kuormaa ja kaveri aliurakoihtijana omalla massikallaan ja multiva karkasi tuonne. Siellä se rehu liikkuu. Vähän lähemmäksi, niin tien näkeekö se sen paremmin. Kahtokaa nyt taiturointia. Pyörähtääkö? Aha, siellä on. Mitähän se meinaa? Kyllä elä silippurikuskiin kahta, että mitähän sillä nyt oli niinku. No, kylläpä se siitä. Ne on aina tommosia vähän pienemmät pellot, niin omaa taitoonsa ne kerätä. Jos ne isoja hyviä lohkoja on, niin muuta kuin ajat menemään. Hyvin se. Kyllä se tuo muikku osaa ja kyllä se on tässä niinku meidän remmissä niin taitaa olla aivan niinku parhain kärrykuski mitä nyt on. Niin. Ja varmaankin kautta aikaa yksi parhaimmista, että vaan meillä on tämmönen tapa aina toisillemme vittuilla, minkä ketään, niin. Joo, siinäpä olisi 2 karhua enää jäljellä ja komiat poutapilimet. Ja siinä on sitten välissä. No niin, terve. Tää nyt kello on 3:30 ja mutta niin, tää on nyt ajettu 54, 65, joku se 70 hehtaaria suurin piirtein tänne ajettu, että kyllä me siihen 100 hehtaaria päivässä, niin voi mennä ehkä vähän reilu. Kuiva-aineethan nyt on ollut, ne on huijellut siellä 50
luokkaa nyt tuossa, missä ne nyt vielä viimeisiä kerää, niin siellä oli kuiva-aineprosentti jo 70, että se oli melko kuivaa tavaraa, mutta nyt se tuossa seuraavilla lohkoilla niin se on pikkusen tuoreempaa. Kyllä tää paljon vaan tavaraa kärryyn menee. Eli toi 15 hehtaarin lohko, niin minun ei tarvinnut käydä sillä montako kerran vaan mutkan. Se tuo kuiva-aineprosentti kuitenkin tekee aika paljon sitten kuormien määrässäkin. Ja säilömiksin säilöntäaine, en tiedä onko se joku suolahappo liuos vai onko se niinku biologinen säilöntäaine. Jompikumpi. Tää menee noin 2 litraa. Tonnille sitä tavaraa, niin sitä ei tarvi kovin useasti vaihtaakaan. Että kyllä noin puolisen miljoonaa kiloa ajaa sillä yhdellä kontillisella. Sitä nyt on niinku, olisiko 1,5 konttia suurin piirtein ajettu, niin kyllä ne joku sanoo, että se jontikka ei niele, niin kyllä ne vaan nielee, kun ruvetaan niinku tonnesta puhumaan. Sehän onkin hauskaa, mitä nyt kyselyhaastatellut ja kahtonut, että slippurikuskit ne puhuu niistä hehtaareista, että kuinka monta hehtaaria aina ajetaan päivässä. Niin kyllähän se joku 100 hehtaaria, 120 hehtaaria päivässä, niin kuulostaa se hirviältä määrältä. Mutta sitten niitä tonneista puhuta mitään. Sehän se näyttää sen, että kuinka paljon se ihan oikeasti, mikä se on se korjuu teho siinä silippurissa. Niin ajatellaan meilläkin nyt semmonen keskimääräinen päivä, joku reilu miljoona kiloa. Olisiko ollut paras joku 2,1 miljoonaa kiloa? Tai ootapas. Eipä ollutkaan 2,1. No joku 1,8. No kyllä ennen 2 miljoonaa niinku, aivan niinku, ja päivällä oli niinku, ja oikeasti mittaakin niitä hehtaareja muista, mutta kyllä ne varmaan yli 100 mentiin. Niin se on vaan hirviä määrästään tavaraa. Vaan kyllä se niinku keskimäärin, jos on niinku hyvät lohkot ja homma toimii niinku pitääkin, niin kyllä sen niinku 1,2, 1,4 miljoonaa kiloa tulee ajettua päivässä. Niin se on aivan kohtuu määrästään tavaraa kuitenkin. Jaha, täällähän on vähän paremman näköisesti heinää täällä seuraavalla lohkolla. Täällä ei teidän muita vielä ollakaan saa ruveta kahvijuontiin. Joo, etpä siinä minä rupean hörppäämään kahvit tässä välissä, niin kahtellaanpa sitten taas kun saadaan hommaa vähän alulle. On pirusti mitä helvetin lintuja kurkia kone. Onpa saatana. Joku vesikolo tossa. Joo. Minä rupean kuulkaa kahville, niin jatketaan. No niin, ja se on toinen päivä. Arvelin tähän tämmöiset loppusitaatit vielä heittää Ei sitä elä enää sitten muistanutkaan illalla kuvata. Kello oli jotakin 9 pintaan, kun lopeteltiin. Ja olisiko 120 hehtaaria suurin piirtein ajettiin eilen. Mutta hehtaarimäärähän ei merkihe mitään, että paljon niitä tonneja sitten tuli. Niin se oli pikkusen reilu 1,2 miljoonaa kiloa tuli tavaraa. Ei aivan siihen 1,3 päästy, mihin yritettiin pyrkiä, mutta
kyllä se 1,2 miljoonaa kiloakin on aivan hyvä. Ja päivän mitta ruvettiin 8:30 aikaan aamulla keräämään ja se oli 9 maissa, vähän ennen 9, niin oli keruu lopetettu, että noin 12 tuntia ajettiin ja 1,2 miljoonaa kiloa tuli tavaraa. En nyt sano, että aivan niinku huono tulos on ollenkaan. Jokkunen puhuu hehtaareista ja toiset ne puhuu sitten tonnimäärästä ja kyllä mä näin niinku puhuinkin, että niin kyllä se vaan se tonnimäärä vähän enemmän ratkaisee kuin se hehtaarimäärä. Niin. Joo, se on nyt toinen päivä täällä rehuajossa ja käydään Piipsannevalta ajettaa. Siellä on reilu 90, oliko 95 hehtaaria siellä on läjäs, että sinä nyt ei periaatteessa kauan pitäisi mennä, kun 8 traktoria tässäkin ajaa väliin. Niin. Sehän on nätti päivä tänään. Vai siinä nyt tuli tätä pitempiä videota, mitä ottaa kinunnut saatana, niin nyt siinä on. Merkele. Hirviä pätkätä. Muikku Emmeliltäkin tulee varmasti videon pätkää. Se on niin ahkerasti kuvannut, että voi olla melko monipuolisia, että jos et oo vielä kanavaa tilluuttanut, niin käykää nyt saatana tillaamassa. Sieltähän ne tulee se sankari vastaan. Kattokaa, ja sillä on ihan kunnon kuormakin. Sanokohan se hei kameralle. No, sano. Joo. Eipä siinä niin. Jatketaanpa ensi kerralla, jos jatketaan.